No niin, moro. Tervetuloa uuteen jaksoon. Tekniikkaa purettu ja matsan laatikkoa soviteltu ja ei tule olemaan helppo homma. Kyllä se sinne konetilaan mahtuu. Menee jopa runkopalkkien väliin. Näkyykö se tuolta pimeätäkö missäkin. Mutta paljon tulee ongelmia. Yläkiinnikettä on jo rakenneltu. Tulee pulttien kanssa runkopalkkiin. Tonne täytyy vielä, mikä laatikkoon tulee kiinni, niin puuttuu vielä holkki, minkä läpi pusla tulee. Ei ole vielä valmista. Mutta tosiaan konetila on niin pieni, että ei kaikkea ei saa sopimaan kyllä sovinnolla. Vanhan laatikon kanssakin oli ongelmia, mutta ne sai kaikki soviteltua, mutta nyt tulee kyllä tekemistä riittää. Jos nyt lähtee liikkeelle ihan tuosta noin ilmansuodattimelta, kun menee ahtimelle putki. Ahdin on tuolla alhaalla. Ja vanha putki tuli tuosta noin laatikon päältä ja meni tästä kohtaa, missä toi koneen tai laatikon korva on nyt tällä hetkellä öljysuodattimen takaata ja sitten tänne näin ajovalon alapuolelle. Enää ei mahdu samasta kohtaa, ei millään. Öljynsuodatin jalkaa. Joo, tuossa näkyy, että olisi muka tilaa tuoda eteenpäin, mutta ajovaloumpio tulee tähän näin. Ei voi tuoda eteenpäin yhtään. Et tässä kun on öljyjäähdyttimellä menevät letkut, niin polttimon takaosa on ihan tässä kiinni. Edes liitintä ei saa pois, jos umpio on paikalla. No sitten on toi vaihteensiirtomekanismi. Vaijerit tulee vielä tästä näin. Niin tila loppuu tästä laatikon päältä vielä enemmän. En tiedä, miten sen toteuttaisi sitten. No sit jos jatkaa tuosta vaihteen siirtohässäkästä, niin no vesiletku on tehty kauhealla tuurilla. Ei ota kiinni. Mut sitten on noi öljyletkut, mitkä suodatinjalalta menee sitten tonne lohkoon. Eli siellä on öljypumpulta tulee ja sitten menee itse kiertoon. Ne on tullut ennen tosta. Nekään ei mitenkään hyvin sinne mahtunut, koska flekti on tossa noin. Mutta mahtu kuitenkin. No tämän laatikon kanssa pitäisi tulla ulkoinen työsylinteri. Se pitäisi tulla, ja sinne se menikin. Pitäisi tulla tänne näin, mutta tonne jonnekin, mutta kun ei saa pultteja kiinni. Ei mahdu
ilmaruuvi ei mahdu olemaan, ottaa flektiin kiinni. Letkua ei millään saa sinne. En tiedä mitä keksis. Jotain tarttis keksiä. Ja sitten kun se jonkinnäköinen sylinteri tulee tohon noin. Mulla oli joku CRV Hondan sylinteri, mikä niinku on vastaavan näköinen, muistelisin, mutta en tiedä onko heittänyt jo roskiin. Se oli paljon soukempi. Et jos öljyletkut mahtuisi siitä päältä menemään, no en tiedä. Täytyy ensin selvittää nämä yläpuoliset ongelmat. Tuo alhaalla riittää myöskin ongelmaa aika paljon. Ja sitten on vetariongelma. Vetariongelma nyt oli ihan itsestäänselvyys, että ei tule olemaan helppo homma, mitä mä nyt on mittaillut ja koittanut onko se nyt size.name kautta en pystyy hakemaan vetarin pituuksilla ja rihlamäärillä, niin toi tulee niin ulos toi perä, että vetarista tulee tosi lyhyt. Menee teettämishommiksi. Niin lyhyttä vetari ei löydy mistään tuotantovehkeestä, ainakaan niin kuin mitä on koittanut kyseiseltä sivulta katsella ja varaosa ohjelmista. Mutta se nyt ei ole oikeastaan ongelma, että kyllähän niitä nyt pystyy teettämään. No, mikään ei ole ongelma. Jos katsotaan vielä mitä muuta krääsää tonne yläpuolelle tulee, niin laitetaan tuo imusarja paikalle. Niin itse imusarja nyt ei teetä tilaongelmia, mutta kaasuläpältä coolerille päin. Niin. Mutta laitetaan imusarja paikalle, niin nähdään mitä sitten tapahtuu. No niin, sitten oli imusarja paikallaan. Imusarja itsessään ei nyt tee mitään ongelmaa, mutta ahtoputki vie taas tilaa sieltä, mistä jostain tarvitsisi saada toi ilman suodattimelta tuleva putki vietyä ahtimelle. Ahtoputki ei mahtunut. Joutuu ottaa nuo öljyletkut pois, mitkä menee lohkoon. Ei mahtunut enää paikalleen. Eli toi Mazdan laatikko tulee myös eteenpäin niin paljon enemmän, että öljyletkut meni ennen tuolta välistä. Nyt ei mahdu. Eikä ne mahdu tosta sitten, koska toi siirtäjähässäkkä menee siinä. No, niinhän se menee yleensä, että mikä ei mene kohtuudella. Täytyy löytää kaikille paikkansa ja sitten siirtyä seuraavaan ongelmaan. Pistä kanava tilaukseen ja tykkää videosta, jos niikseen.
Se on se kuuluisa belgialainen kilpakuljettaja. Vai oliko se hollantilainen? Mistä näistä tietää?